olisi muutamia turvallisuuteen liittyviä juttuja, joita sinun tulisi Rasse tietää. Osaan kyllä käyttäytyä. Niin, pysäkillä seistään turvallisen matkan päässä reunasta. Valkoinen kivetys näyttää sopivan minimivälimatkan. On myös kohteliasta päästää matkustajat ulos, ennen kuin yrittää itse sisään. Näin et jää ulos pyrkivien jalkoihin. Ymmärrän. Ja muista aina leimata lippu. Ei näin. Pidä silmät, korvat ja niskakarvatkin valppaana. Katso aina molempiin suuntiin ja varmista, ettei ratikka tai autoja ole tulossa. Ei näin. Ylitä raitiotie vain suojatieltä tai ylityspaikoilta. Kävele aina, älä koskaan ryntää ratikan eteen. Varo. Ei näin. Älä koskaan oikaise pysähtyneen ratikan edestä tai takaa, koska kuljettaja ei näe sinua. Ja vielä viimeisenä on 2 paikkaa, joissa ratikan raiteet voi ylittää. Tietysti suojatie, jonka tunnistaa valkoisista viivoista. Varmista, että ratikka on pysähtynyt ennen kuin ylität suojatien. Odota, että valot ovat vihreät ja katso molemmille puolille tietä. Tämä on hiukan haastavampi. Ylityspaikalla ei ole suojatiemerkkejä, joten sinun täytyy väistää muuta liikennettä. Eli suojatie ja ylityspaikka. Ylityspaikalla jalankulkijoiden pitää väistää ratikkaa ja muuta liikennettä, eli pitää olla erityisen tarkkana. Odota, että kaikki muut kulkuneuvot ovat kulkeneet ohi ennen kuin ylität tien. No se ainakin onnistui. Hyvä Rasse. Jee. Turvallisuus ei ole mikään naurun asia. Muistakaa odottaa pysäkillä rauhassa, ei liian lähellä pysäkin reunaa. Katse ylös kännykästä. Kohtelias käytös voittaa aina. Päästäkää ulos tulevat matkustajat ensin pois kyydistä. Älkääkä ikinä oikaisko pysähtyneen ratikan edestä tai takaa, tai ylittäkää raiteita ilman varovaisuutta.